bö. Nyt ollaan jännittävän tapahtuman äärellä, nimittäin ollaan Italiassa ajamassa Alfa Romeon uutta Junioria. Nyt ihan ekat metrit on tässä käsillä ja ollaan Baloccon moottoriradalla. Ja nyt seurataan sitten Giulian Pace Caria tässä. Eli tässä on nyt tällainen ohjelma, että ajetaan ensin tällaista hyvin tyypillistä pikkutietä. Siis tää on testirata Lange nimeltään nyt täällä Baloccon testiradan sisällä. Täällä on varmaan kymmeniä erilaisia testiratoja. Nyt tää Lange vastaa sitten sellaista italialaista pikkutietä. Ja siellä on ihan 70 ja 90 rajoitukset. Ja katsotaan, miltä tää nyt tuntuu tällaisessa normaaliajossa, koska sitähän tämän auton käyttö kuitenkin on 95%, vaikka olisi kuinka urheilullinen auto, että sillä ajetaan pääasiassa ihan sitä normaalia ajoa. Ja sitten myöhemmin päästään kokeilemaan ihan tuohon Alfa Romeo trackillekin. Kunnolla 150 saadaan ajaa siellä ja päästään kokeilemaan kaikkia tämän auton näitä virityksiä, mikä tekee tästä nyt Veloce-mallin, eli tällaisen vähän sporttisemman. Tästä löytyy nimittäin kaikenlaista pientä herkkua sitten, mitä ei monesta niinku kalliimmastakaan sähköautosta löydy. Löytyy muun muassa mekaaninen torseen lukko, ja tämä on nyt tätä uutta D-tyypin torseen lukkoa. Katsotaan miten se sitten toimii. Ja nyt meillä on ihan loistava kelikin, koska on vähän vettä sataa, niin nyt ei tarvi sitä pidon rajaa etsiä ihan niin kaukaa, koska nyt on tässä semmonen liukas märkä asfaltti, niin varmaan päästään kokeilemaan sitten tätä pidon rajaa vähän helpommin kuin ihan siellä kovemmissa nopeuksissa. Mutta jännittävä päivä kyllä tulossa, täytyy sanoa, että tämä on harvinaista herkkua, että pääsee ensinnäkin tällaiselle tehtaan testiradalle ajamaan. Ja vielä tällaista autoa, jota ei ole edes luokiteltu. Tällä ei siis saa ajaa edes vielä tuolla maantiellä, koska tätä ei ole luokiteltu, niin nyt saa vaan täällä testiradalla. Siellä menee muuten jotain urheiluautoa, näytti vähän Ferrarille tai kuulosti. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Hei! Electric Weekend 2-4. päivä elokuuta voi koskella Suomen hauskin ja paras sähköautotapahtuma. Katso lisätietoja Facebook-sivuiltamme. Electric Weekend. Jos nyt aloitetaan taas perinteisesti tästä ulkonäöstä, niin tähän siis perustuu tähän Stellantiksen pieneen B-luokan platformiin täyssähköiseen. Tästä löytyy myös myöhemmin hybridiversio, joka on muuten neliveto. Tämä on etuvetoinen nyt tämä täyssähköversio. Muuten niin kuin hyvin tekniikan puolesta tuttua etuveto, 54 kilowattituntia, josta on käytettävissä 51. 100 kilowatin pikalataus. Tässähän on ääni tässä autossa. Kuuluukohan tuo ääni olla? Vähän oudolle kuulostaa. Mutta näin äkkiseltään ihan tällainen napakan tuntunen tää alusta kyllä. Verrattuna nyt näihin muihin saman kokoluokan Stellantiksiin, niin pelottava hyvä, mutta eipä nyt tietysti muuta voi odottaakaan Alfa Romeolta kuin hyvää ajettavuutta. Jaha, heti alkoi tavarat lentelee. No, siihen ulkonäköön. Ehkä palataan siihen myöhemmin. Nyt pitää keskittyä ajamiseen. Ja ihan nyt tästä ergonomiasta, niin täytyy sanoa, että mulle toi ratti jää vähän nyt liian kauas. Tai sitten pitää vähän tiivistää tätä istuinasentoa muuten, että kädet yltää hyvin ratille. Joo. Ihan näiden ekojen mutkien perusteella, niin ai että. Nyt nämä penkit, nämä on jotkut Sabeltin kunnon kuppipenkit. No ei nyt siis vielä mitkään kisapenkit, mutta erittäin hyvän tuntusta. No, pituutta saisi olla vähän enemmän taas kerran.
Tämähän on tää mun vakiovirsi, mutta aika hyvälle tuntuu kuitenkin. Tästä pitää kyllä vähän keskittyä nyt tähän ajamiseen, ettei ehkä ihan niin paljon höpöttää, vaikka tää piti olla tää country road, niin täällä vedetään kyllä 110 jo. Piti olla 90, mutta peiskaarin perässä täytyy pysyä. Mut on kyllä tähän koko luokkaan niin tää hyvän tuntunen tää alusta. Täällä on vähän lehtiäkin tiellä, että tää kyllä vastaa hyvin tällaista normaalia pikkutietä. Ja miten täällä tähän aikaan kesästä jo lehdet putoilee. Ai vitsi. Pitäisikö jättää vähän enemmän turvaväliä tätä. Jaha, nyt käännytään tällaiselle radalle. Ja mä en kyllä aio kurata tätä autoa heti tohon kuralätäkköön. Joo, siellä kyllä tuntuu, että 280 hevosvoimaa joutui vähän nyt menetti jo pitoon, mutta se lukko siellä kyllä selvästi jotain teki. Ja nythän tässä on sellaisia pari hauskaa juttua, että nimihän oli alun perin Milano, mutta sitten joku italialainen ministeri vähän älähti, että miten se voi olla Milano se nimi, koska tää tehdään Puolassa tää auto, ja sitten Alfa Romeo kohteliaasti sitten vaihtoi nimen Junioriksi. No ei siinä vielä kaikki. Tää piti olla 240 hevosvoimaa tää teho, mutta nyt se on jo nostettu 280. 40 heppaa tuli lisää ihan tosta noin vaan, että pari juttua on jo millä on saatu ainakin media kiinnostumaan, että tehdäänkin vielä vähän rajumpi laite. En tiedä oliko vaan mediakikkailua vai mitä, mutta ihan hyvin tuntui toimivan kuitenkin. Eli tää on siis ihan selkeästi tehokkain nyt etuvetoinen sähköauto, millä mäkin varmaan on sähköisenä ajanut koskaan. Ja ei kyllä tunnu minkäänlaista vetelyä, että on kyllä aika hienosti säädetty. Ja kyllä toi lukko varmaan siinä auttaa. Ja kyllähän tohon etujousitukseen oli panostettu muutenkin. On vähän tiukempaa kallistuksen vakaajaa ja parempaa iskaria. Ja mun kamerat täällä vähän lentelee. Ei oo hyvä. Tää piti olla sellainen rauhallinen ajosetti tämä, mutta tämähän on ihan dynaamista ajamista jo. Ei kyllä niinku minkäänlaista vetelyä ja pitoa on hyvin kun lähdetään mutkasta ulos, että aika kiva auto täytyy sanoa, että nyt mun täytyy kertoa, että mullahan on Alfa Romeo historiaa ja mulla on tälläkin hetkellä yksi Alfa Romeo. Mulla on sellainen GTV Bertone 1750, se on ihan täysin projektiauto, se on 70-luvulta. Mutta se on sellainen klassinen Alfa ja sitä niin kun, mä ihastuin siihen jo joskus 18-vuotiaana, näin se jossain Kangasalan restaurantapäivillä kuorma-auton lavalla sellaisen vihreän ja se on jäänyt kummittelemaan mun mieleen ja nyt sitten olisikohan vähän alle 10 vuotta sitten niin sellainen tuli myyntiin projektina edullisesti, niin eihän mä voinut vastustaa kiusausta ja hommasin semmosen. Mutta silleen en ole paljon kyllä saanut mitään tehtyä. Jotain osia on pulverimaalattu, mutta ei paljon muuta. Sitten toinen Alfa Romeo, mikä meillä oli Alfa Romeo Brera, joka oli siis myös etuvetonen. Sellainen kaksovinen kupee. Ja se oli 2,4 litran turbodieselillä. Ja siinä oli vielä joku lastu. Ja se oli kyllä kans ihan makea sellainen Gran Turismo-auto. Se kyllä kurnutti kivasti, kun 5-sylinterinen moottori antoi sen pikkusen viritetty, lastutettu vielä 250 hevosvoimaa ja 500 newtonin vääntöä, niin se oli kyllä ihan kiva auto. Mutta rouva Lohikärme ei tykännyt siitä yhtään, koska se oli madallettu ja siinä oli aika jäykkä alusta. Ja taas sitten munasarjalta irtoili, niin eihän sitä sitten kauaa pidetty vuoden verran ja sitten piti saada joku vähän tavallisempi auto. Mutta kyllä siitä jäi sellainen palo tähän Alfa Romeo, että kaikki nämä Alfa Romeot mitä on ollut, niin niihin on liittynyt kyllä vahvoja tunteita, että
siitä mä tykkään tässä Alfa Romeo-brändissä, että siinä on sitä tunnetta mukana ja nyt sitten katsotaan tämän päivän aikana, että lähteekö tästä Juniorista sähköautona myös tunnetta ja nyt voisi sanoa, että tämän perusteella kyllä ihan hyvin tässä tätä tunnetta on, että täällä ei nimittäin, tää on vähän eri meininki kuin joku muu merkin koeajoissa. Sanotaan, että nopeusrajoitus on 90 ja heti vedetään vaan kahvailla väärää puolta 110. Aika nopeasti tähän kyllä tulee tällainen luottamus tähän autoon, että kaasu voi avata kyllä jo puolesvälis kurviin heti ton Apexin jälkeen. Ihan mieletön tää etupyörien pito kyllä. Ai kun kivaa, tällaista pientä korkeuseroakin on saatu tähän rataan. Kyllä nautinnollinen rata. Pystyykö tällä ajaa vasemmalla jarrutuksellakin? Pystyy. Joo, ja pieni äänikin tähän on laitettu, että koko ajan, että se ääni ei häviä missään nopeudessa, vaan se pysyy koko ajan. Mä en tiedä, sen varmaan tietysti saa jostain asetuksista veke sitten, mutta nyt ajettiin siis ihan tuolla natural-moodilla, eli kun mennään sitten tuohon Alfa Romeo radalle, niin sitten laitetaan varmaan toi sporttimoodi päälle. Ensipurasu on kyllä ihana. Tähän hinta koko luokkaan, niin tosi dynaamisen ajon ystäville tämähän on tosi, mutta etuvetoiseksi autoksi niin on kyllä vaikuttavaa. Good vibes, good vibes. Good vibes, good vibes. Good vibes, good vibes. No niin, nyt siirrytään Alfa Romeo trackille. Tää on ihan käsittääkseni ihan niinku Formula 1 luokan rata, eli luokitukset on sillä lailla kunnossa. Nyt muuten muuttui kaasupolkimen vaste vähän terävämmäksi, kun vaihdettiin tuohon Dynamic-moodiin. Täällä olikin tiukkaa kurvia tarjolla heti. Okei, nyt tulee taas vähän syherömpää. Vähän ihan kevyttä puskemista, mutta tosi nätisti. Täällä ajetaan hitaammin tää racetrackillä kuin tuolla maantieradalla. Tää on melkein vähän kesympää menoa. Ehkä eka kierros menee nyt sit vähän niin kuin lämmittelyssä, että saadaan renkaat lämpimäksi ja kuskit oppii radan yhdellä kierroksella. Niin jos ihmettelette, että mitä noi tötsät on tuolla mutkissa, niin ne on noita Apexin merkkejä, eli siinä kohti pitäisi olla se mutkan keskipiste ja periaatteessa siihen asti hidastetaan ja sitten siitä eteenpäin kiihdytetään. On muuten mahtavat maisemat, tuolla näkyy tuollainen vuoristo, varmaan Alpithan siellä jo siintää sitten taivaanrannassa. Niin, no nyt kun tässä körötellään, niin voi sitä ulkonäköä ehkä sitten vähän pohdiskella. Eli tämähän on niinku B-luokan SUVi, eli tää on kuitenkin aika korkea auto, mutta siis tarkoittaa sitä, että myös hyvin käytännöllinen. Tähän on saatu tavaratilaakin 400 litraa, mikä on siis suunnilleen saman verran kuin Polestar 2. Eli ihan hyvän kokoinen tavaratila. Ja pikku juttu, niin tuolta löytyy myös frankki sitten tuolta konepellin alta. No ehkä se on vähän väärä sanoa frankki, koska ei sinne pysty mitä tahansa laittamaan, mutta tuon Type 2 latauskaapeli sinne voi laittaa. Sille on tehty hyvin sellainen tarkoituksenmukainen muovijuttu, mihin sen saa sitten aseteltua. Ja tämä onkin ainut näitä Stellantiksen autoja, jossa se sinne sopii. Aika hyvin kyllä tuo lukko toimii. Selvästi vähän niin kuin pito menetetään, mutta se tapahtuu niin kuin tasaisesti eikä minkäänlaista vetelyä. Tosi hyvä tää kyllä tää. Siinä vähän puskee, mutta tasaisesti koko keulalla, että ihan niinku
nätisti kyllä menee. Kiihtyvyyttähän tässä nyt voisi olla enemmän. Tää oli 5,9 mutta selvästi nyt alustan puolesta enempikin voisi olla. No niin, nyt päästiin jo 140 melkein. Ja jarruthan tässä oli aika muhkeet, 380 milliset jäähdytetyt tietysti edessä ja ei ainakaan vielä ole niin ollut minkäänlaista ongelmaa. Että tosi hyvä jarru tuntuma, ettei ole myöskään niin liian herkkä eikä myöskään liian raskas. Että täällä kyllä melkein näkee omat takavalot näissä muutamassa. Voi kyllä ihan huoletta painaa lapun lattiaa tosta kurvista, niin kyllähän se selvästi siellä vähän lukko ja luistonesto tekee töitä, mutta ei mitenkään. Joo, kyllä jotenkin tuntuu, että se maantierata oli vielä nautinnollisempi kuin tämä. Tää on vähän tällaista köröttelyä täällä suorilla, kun ei kuitenkaan voi kovin kovaa ajaa. Joo, ja sitten voi tietysti pohtia, että mitä tämmöisen hinta tulee olemaan, mutta ei tää nyt voi kovin paljon kalliimpi olla kuin ne vastaavat muut Stellantiksen versiot. Tästä tietenkin tää Veloce nyt tässä on sen verran näitä muutoksia tehty, että se on varmasti 50 000 euroa kalliimpi. Mutta on siinä kyllä jonkun verran enemmän ominaisuuksiakin. Sitä en ihmettele, mutta varmaankin se siinä 40 kantturoilla tai allekin jopa ne hinnat alkaen sitten on tälle juniorille perusversiona. Ja sittenhän siinä oli olikohan 156 hevosvoimaa. Eli sitten tää Veloce on ainut, missä on tää 280 heppaa. Se on ihan kiva lisäys kyllä. 130 hevosvoimaa enemmän kuin vakiossa. Ihan jees. Et menisikö tää sit 50 nurkille tää Veloce? Se jää nähtäväksi. Voi olla, että siinä vaiheessa kun nyt tän videon embargo, eli julkaisupäivä, aikaisin sallittu julkaisupäivä on, niin voi olla, että sitten me tiedetään se hintakin jo. Eli laitetaan hinta tähän tekstinä, jos on se tiedossa siinä vaiheessa, kun video tulee ulos. No niin, ja taas ajetaan. Ajamahan tänne on tultu ja nyt tehdään vähän tällaista kuvausajoa. Eli mulla on tuossa peiskaari edessä, joka toimii mun saatteena, koska ei täällä saa yksin ajella. Täällä on kyllä niin paljon näitä ratoja, että tänne kyllä eksyisikin aika helposti. Toivottavasti se ajaa vaan sellainen dynaamisesti. Ja niin kuin varmaan huomaatte, niin mulla on paita aivan märkä. Mä oon hikoillut tää kuin pieni sika. Täällä ei siis ole mitenkään erityisen kuuma, mutta siis todella kostea ilma, kun toi vesisade nyt sit päättyi ja nyt aurinko tuli, niin ilmakosteus on varmaan 80. Mut nyt vähän käydään, toivottavasti päästään ajaa vähän dynaamista ja saa vähän tuollaista ulkokuvaa tässä samalla ja vähän nautiskella autosta. Mä ihmettelen, kun nämä autotoimittajat, niin ne käy ajaa ne pakolliset ajot ja sitten ne menee istuu tuonne johonkin nurkkaan ja näpyttelee niiden juttuun. Tää ajaa kyllä kuin jotkut mummot tää peiskaari. Täytyy sanoa sille seuraavassa pysähdyksessä, että ei tästä nyt tuu mitään. And can we drive a little bit faster? More dynamic? Yeah. Okay, Yeah. thanks. No niin, jos nyt sitten voitaisiin ajaa vähän dynaamisemmin. Now we are talking. Se otti nyt ihan tosissaan. Nyt mun kamerat lentää taas tää. No niin, nyt päästään asiaan. Vielä ei rengasulvo yhtään. Siinäkin oli 110 mutkanopeus. Kyllä tunnokkaat jarrut, että ai että pojat, that's fun.
Nami nami. Mut uskomattoman hyvä pito on kyllä, kun ei rengas ulvo missään vaiheessa. Eli ajetaan vielä aika hitaasti. Täytyy sanoa, että vaikka nämä ulkomaan matkat välillä onkin vähän tällaisia raskaita, mutta onhan nämä sit myös välillä ihan hauskoja. Jos haluais ajaa Alfa Romeon omalla testiradalla jonkun testikuskin perässä niin paljon kuin mä pystyn, tuskin hän edes ajaa sunnuntaisin näin hitaasti. Täytyy sanoa, että ei tää pöllömpi ammatti sit kuitenkaan oo. Ja vähän vielä tarvis ehkä lisätukea nyt penkkeihin. Nyt aletaan puhua. Mut on hyvä. Kuskin-rajat tulee taas vastaan ennen kuin auton rajat, että hikipäässä tässä saa rattiin veivata ja auto on vaan silleen, että anna lisää. Siinä vedettiin kanttarin yli ihan kunnolla. Mä puristan tätä rattia kyllä ihan liikaa. Ei kyllä vielä opi tätä rataa, ei millään. Ja nyt tulee nämä hienot heitot tässä. Tää kyllä menee nätisti. Ai että. Oliko tää nyt tässä? Voi ei. Joks tää nyt loppuu? Kaikki hauska loppuu aikanaan. Mutta ehkä mä keksin jonkun tekosyyn vielä päästä uudestaan radalle. I'm not sure if this was in the right angle. So it was a little bit probably the wind. Yeah. Any chance one more lap? Yeah. Noniin. Ja nyt alkaa sitten olla viimeiset kurvat edessä. Ja ehkä hauskinta tässä on vielä se, että täällä ei ollut mitään lappua, missä olisi lukenut, oma vastuu on 2 tonnia. Ei mitään lappua tarvinnut sellaista allekirjoittaa. Nämä on varmaan laskenut, että pari autoa tässä voi mennä tämän viikonlopun tai 2 viikon aikana, kun ne toimittajat täällä rullaa näitä. Mut voi kyllä ihan huoletta tuupata ton kaasun tossa Apexin jälkeen pohjaa. Ei tee mitään yllättävää. Nami. No niin, ehkä näihin kuvia tunnelmiin voi päättää nyt sitten tän Alfa Romeo Junior Velocen koeajot täällä Italiassa. Ja mä menen nyt jo nauttimaan jonkun kylmän juoman ja menen vaihtaa kuivan teepaidan ja mut hei, mitä mieltä sä oot? Miltä näytti nyt Alfa Romeo Junior Velocen ajot ja luuletko, että tässä voisi olla sinulle tai teidän perheelle sopiva auto? Ja mitä mieltä sä oot yleensäkin, että kannattaako tehdä etuvetoisia tehokkaita sähköautoja? No ainakin nyt mun kokemuksella tällä sanoisin, että todella hyvin säädetty auto, että dynaamiseen ajoon sopiva. Mutta käy kommentoimassa, käy tykkäämässä videosta. Ja jos et ole vieläkään tilannut kanavaa, niin käypä tilaamassa kanava. Ja me palataan seuraavalla videolla. Bye bye!